Eli Reetta Järvinen saapuu hetken kuluttua kehään maamelaulua varten. Hän onkin siellä hiipinyt mun taakse, joten kaikki on valmista. Mut oletteko te, hyvä yleisö, valmiit illan pääotteluun? Mä luulen, että teistä lähtee vielä enemmän ääntä, kun kaikki on pystyssä. Nouskaa ylös! Koko jengi ylös! Oletteko valmiit illan pääotteluun? Illan pääottelun tarjoavat teille promottorit Pekka Mäki ja Pasi Pekkonen VMP Live Oy:stä. Tämä ottelu käydään raskas sarjassa ja se on suunniteltu 8 eräiseksi. Kehätuomari on Anssi Peräjoki, arvostelutuomarit Tommi Jylhä, Mika Lindgren ja Reijo Hänninen. Hyvä yleisö! Toivottakaa lämpimästi tervetulleeksi siniseen kulmaan Mika Mielonen! nyt vastustajaksi punaiseen kulmaan. Hyvä yleisö! The Nordic Nightmare! Robbe! Ja näin kaikki alkaa olla valmista illan pääottelua varten. Hyvä yleisö, maamelaulun esittää Reetta Järvinen. Ei lakso,
Sinisen kulman nyrkkeilijä on syntyisin Savonlinnasta, mutta asuu Helsingissä. Hän on 41-vuotias nyrkkeilijä, jolla on täydellinen ottelurekordi. 6 ottelua, 6 voittoa, jotka kaikki ovat tulleet tyrmäyksellä. Mies painoi eilen 118,5 kiloa. Avustajana hänellä toimii Simeon Kärkkäinen. Hyvä yleisö! Sininen kulma! Mika Mielonen! Punaisen kulman 39-vuotias nyrkkeilijä asuu Maarianhaminassa. Hänen ottelurekordissa on 35 ottelua, joista 31 voittoa ja vain 4 tappiota. Voitoista peräti 20 on tullut tyrmäyksellä. Hän on kaksinkertainen ammattinyrkkeilyn raskaan sarjan Euroopan-mestari, entinen WBA Gold-mestari, entinen WBA ja WBO Intercontinental-mestari, entinen IBF Intercontinental-mestari, entinen WBC International Silver-mestari. Eilisillä tunnetustilaisuudessa hän painoi 113,1 kiloa. Avustajana tässä ottelussa toimii Juan Lindström. Hyvät naiset ja herrat, punainen kulma, The Nordic Nightmare, Robbe! Huh, mikä tunnelma alkaa Pekka olla. Täällä on valtava mökä pöntössä. Ja kyllä huomaa, että Mika Mielonen on syntyisin Savonlinnasta. Valtavasti hänellä tukijoukkoja. Paras mies, voittakoon. Ja siinä Anssi Peräjoki vielä pitää tiukan puhuttelun. Robert Heleniuksen silmät ovat jäätä, kun hän tuijottaa vastustajansa Mika Mielosta. Helenius palaa tänään 7 kuukauden tauon jälkeen. Tosi toimii myrkkelmä edelleen ottelu Deontay Wilderia vastaan. Siellä tuli tappio ensimmäisessä erässä ja nyt sitten pitkästä aikaa Robbe pääsee kotimaan nyrkkeilijää vastaan ottelemaan. Mika Mielosella ei amatöörikokemusta, ammattilaisena 6 kamppailua, 6 voittoa tyrmäyksellä. Ja nyt Mielonen juoksee vähän siihen Robben oikeaan. Ja Mielonen on väkivahva ennen kaikkea. Hän lyö todella kovaa. Onko taktiikka se, että yritetään sitä valtavaa tykkiä? Juuri näitä tuossa alussa. Mielosellahan tuli vähän jopepostia. Tuossa harjoitteluvaiheessa polvi meni aika pahasti rikki ja sen takia siinä on tuollainen paksu teippi tällä hetkellä. Mika huudot täällä kaipaavat. Robbe tällä hetkellä, Pekka vähän kyttäilee ja kattelee. Joo, kyllä se Mika lähtee rohkeasti haastaa ja tekee töitä tuossa, ettei siinä sen ihmeempää. Ja kyllä Robbe tuossa pitää huolella olla, että et toi, nyt toi vasen on varmaan se varas aset tuossa. On se suora ja Robbe koittaa jo muutamaa oikeatakin siellä ja Mielonen toistaiseksi kestää. Mika Mielonen aloitti vasta vanhoilla päivillä ammattinyrkkeilyn, mutta hän alkoi heti sparraamaan, että alkeet haltuu ja nyt lentää hammassuojat sieltä aika pitkälle. Otti alkeet haltuun ja muun muassa vapauttelija Mika Ilmeenin kanssa, joo, niin 3 kertaa viikossa parrattiin 10 erää. Ja sitten siellä oli paljon muitakin kavereita. Joo, ja Jabi on tossa tärkein. Robbella. Joo, Robbella. Ja Mielonen on vaarallinen kuitenkin, vaikka ei ole niin kovaa. No on rohkea. Ja Mielonen ei tarvitse kuin yhden paikan. Toistaiseksi mun mielestä Mielonen on aloittanut todella hyvin. Hyvin ja rohkeasti, ei kumarra, ei kunnioita. Sitkeästi siellä seisoo. Nyt vähän kevennetään. Robbe mittailee ja käyttää tuota ulottuvuuttaan hyväkseen. Hän on 2 metriä pitkä ja vasen alkaa löytää tietää Mielosen leukaa, mutta Mielonen kestää toistaiseksi. Mut kyllä, raskaan sarjan ukot niin ovat saaneet kyllä valtava sähkö tänne linnaan. On joo, tässä hyviä vartaloiskuja. Et tuolta kannattaisi niinku Mielosen kiivetä sinne ja yrittää nostaa sit ylös jossain vaiheessa. Mut toivotaan nyt, että pysyy Siinä on hakki kovaa oikeeta, Mielonen se meni ohi. Mutta kuinka kauan jaksaa pitää? Tämähän on raskaan sarjan otteluksi, niin Mielonen pitää valtavaa tempoa tällä hetkellä yllä. Joo, siis ihan ei jää kyttäilemaan. Ihan hyvä, että lähtee niinku tekemään matsia. Että ei,
ei, niin kuin ehkä jos se on takarajalalla koko ajan, niin... niin tota... 10 sekunnin kolahdukset, Robbe leikkoo kovia iskuja, vartaloa ja lisää tulee. Nyt nostaa nostona ylös. Ja sieltä vasen suoraan. Mielonen kestää ensimmäisen erän. Nyrkkeilee hyvin. Hyvin nyrkkeilee. Tuli aika kipeästi vartaloa tuossa lopussa. Ihan just tässä meidän edessä ja Mielonen ei selkeästi tykännyt siitä. Treppaasti lähtenyt matsi. Pikkusen vähän yliinnostuneesti ja haastaa, että... Että kyllähän tää niinku pisteissä meni tolle. Robbelle. Joo. 10-9. Joo. Mutta hei. Eriä on vielä 7. 7 jäljellä. Nähdäänkö tässä ne... Tää oli se, missä hammassyöjät lensi. Mut siinä erän lopussa tuli. Robbe astui vähän sinne sivuun ja pääsi syömään keskelle sinne vartaloon. Hyvät osumat, mutta tässä nähdään tästä Mielosen rohkea reipasta yrittämistä. Juha Lindström on antanut omat ohjeet Robert Heleniukselle ja Simo Siimio Kärkkäinen, Mika Mielosen valmentaja, omat ohjeet omassa kulmauksessaan ja tästä lähtee erä numero 2. No. Ja nyt Robbe pakittaa ja sieltä takavaiston jälkeen oikea tuosta vasemman yli. Pääsee osumaan suorilla ja Mielonen lähtee kovia koukkuja, ne pystyy Robbe torjumaan. Ja yleisö elää kyllä koko ajan mukana. Se vasen rupeaa nyt mittaroimaan tuolle. Ja nyt Mielonen taas koittaa oikealla tuonne vartaloon. Ei pääse sieltä kiipeämään ja nostamaan sitten koukkuja perille. Vasenta koukkuu, se yrittää tuolta poimia Mielonen selkeästi. Noin, hyvä hyönti Mieloselta jälleen vartaloon. Robbe ottaa taka-askelia. Ja täällä kuorolaulu, jolla on melodia Mika Mielosta. Kannustetaan kovasti. Savonlinnalaislähteinen nyrkkeilijä. Hyvin se painaa siellä kuitenkin. Robbe nyt osaa taktisesti vähän tuossa kattoa ja osaa vähän tulee ottaa iskuja alta poiskin ja toi aika trademarkki juttu oikein, toi oikea vatsaa tuonne Robbella. Ja tota, muistuttaa vähän siellä niinku voimalla sieltä vartalosta. Ja lähitilanteessa pieni sidota Anssi Peräjoki tuonne väliin. Aseita suoraan. Robbe tarjoilee, Mielonen koittaa nostaa vasenta. Tuohon koukkaan nyt hakee taas sitä kovaa koukkua. Sinne Robbe luistelee alta pois. Ja tässähän rakennetaan vähän Rocky Balboa Apollo Creed -tarinaa. Mielonen pyrkii tekemään yllätystä. Nyt osuu Robbe ja se yllätys on aina vaikeampaa. Mielonen riuhtaisee kovat koukut ja sutena perään. Hyvinhän iso tämmönen taistelija. Toi oikee voi jossain vaiheessa tulla tossa. Et tossa niinku, jos Robbe jossain vaiheessa tossa haluaa hakea ratkaisun, mä luulen, että se on joku oikee kohokoukku ehkä tuolta. Tai vasen vartalo. Katsotaan. 20 sekuntia ja sen jälkeen 2 erää menty. Mielonen edelleen jaksaa, mutta nyt jo pikkusen puuskuttaa. Nyt pitää tsempata tää erä loppu. Robbelta tulee vasen oikein vähän sieltä yli. Ei osu kipeästi. 10 sekunnin kolahdukset. Ja nyt Robbe hakee isoa osumaa vielä tähän erän loppuun. Tekee pieniä hämyjä. Sitä ei tule. 2 erää otella. Hyvä. Hienoa. Mutta kyllä on rohkea, reipas kaveri ja valtavasti kehittynyt Mika Mielonen. Pitää muistaa, että kaverilla jo ikää 39 vuotta. Ei siis amatöörinyrkkeilykokemusta ja aloittanut vanhoilla päivillä ammattinyrkkeilyyn. Ja ottelee kuitenkin Robert Heleniusta vastaan, joka edellisessä ottelussa oli Leontay Wilderia vastaan. Jos ajatellaan maailman 4 parasta, Anthony Joshua, Alexander Usyk, Tyson Fury, Deontay Wilder. Siinä ne taitaa olla monen mielestä. Näin on. Niin. Joo.
Eikä tarvi Mielosen kyllä hävetä omaa esitystään yhtään kahden erän jälkeen. Ei todellakaan. Hienosti otellut ja kädet pysynyt ylhäällä. Ja toivotaan, että ne tumput on siellä kanssa. Eikä tule väsy tuolla. Ei varmaan ole kyllä. Voi sanoa ihan varmaan, että on kovimmassa paikassa nyrkkeilyurallaan tässä. Kyllä. Vasen käsi on semmoinen, että se kun palaa tuosta suojaukseen ja että olisi vähän niin kuin työtä se Robbe kattoo, että yrittää tuolla vasemman yli sitä oikeuta. Oho, nyt sattuu Mikaa tuohon jalkaan, mikä on kipeä ja paksussa tuessa tällä hetkellä. Ja vaikeuttaa huomattavasti liikuntaa, siinä taisi olla murtuma. Vamma jopa tuli tuossa viimeistelyharjoituksessa, mutta jarkaa on operoitu sinne, että tänään sen pitäisi kestää. Mielonen liikuttaa kroppua puolelta toiselle, sen jälkeen hyökkäyksessä. Siellä se pitäisi pistää pystyyn, vaikka se ei niinku tekisi, niin kuitenkin tuommoista pyrkii pitää painetta yllä. Tietysti se vaatii kuntoa ja kestävyyttä. Ja kovuutta. Joo. Hengitä kuuluu katsomosta, ohjeet Mieloselle katsomossa kesken. Ehkä nähdään se, että vähän alkaa puuskuttaa. Nyt Robbe hakee kovaa tuonne vartaloon. Mielonen kestää tuon hyvin. Ja näin, vasen oikea vartalo Mieloselta. Nyt Robbe näkee jo, että se pystyy tuossa vähän vasen koukku oikea suora. Oikeassa oli jo ruutia ja nyt tulee vasen oikea koho. Minuutti 19, kolmatta erää jäljellä ja tällä hetkellä Mielonen ottaa kyllä vastaan ja nyt sattuu pahasti. Anssi Peräjoki laittaa homman poikki. Sieltä se tulee, vasen oikea, erässä kolme. Ja oikea ratkaisu tuolla. Oikeeta, joo. Ei tarvinnut enää sit sitä. Ei, siellä sattui jo vähän jalkaa ja nyt tuli kyllä kova osuma. Ja tähdet vilkkuvat, mutta Mielonen palautui tuosta nopeasti. Voittaja Robert Helenius. Kolmannes eräs. Hieno taistelu Mika Mieloselta. Joo, oli että ajattele ketä vastaa ja minkälaiset kokemus vastaa, niin ei voi muuta kuin antaa propsit. Että niin, ja kuuntele mitkä propsit antaa myös paikalla oleva yleensä. Täällä raikuu huudot Mielonen ja ne ehdottomasti Mika Mielonen on ansainnut. Lääkäri menee myös vähän kurkkaamaan Mielosen olotilaa sinne kulmaan, mutta Mielonen sanoo, että ihan hyvä olo, kaikki on kunnossa. Katsotaan tuleeko tuosta hidastuskuvaa vielä. Siinähän Robbe haki vasenta koukkua, sitten oikeeta suoraa kohoja sinne joukkoon ja lisäs selkeästi todella terävät iskut. Ja tässäkö se Pekka tulee? Tässä vielä niitä hidastuskuvia Mielosen hyökkäyksistä. Tossa 1-2. Tossa oli vähän tuonne korvalle. Ja joo. Ja Mielonen sai kehäköisestä kiinni ja pysyi pystyssä. Se olisi ollut ihan, Anssi ei olisi voinut laskea tuo sääntö, että jos kehäköydet estää sut niinku kaatumasta ja sä pidät kiinni, niin silloin tuomari ei ole muuta vaihtoehtoa muuta kuin keskeyttää ottelun. Se on ollut vähän hölmöä tuossa vaiheessa, kun on pahasti sekaisin, niin sitten olisi antanut siitä heti jatkoa. Ja kato, Robbekin käy sanomassa siellä kulmassa, että tämä on kova uhka. Ja ehdottomasti on. Suuri taistelija näyttää, että haasteet otetaan vastaan, eikä kumarrella ja kierretä. Otetaan ihan maailman huipulta haasteet vastaan. Hyvä matsi. Oli. Ja tässä lyödään sitten taas elinikäisiä ystävyyssuhteita ja jatkossakin, jos Robbe jatkaa valmistautumisia seuraaviin otteluihin, niin voi hyvin olla, että Mielonen lähtee sparraamaan.
TKO ja voittaja Robert Helenius. Joo, ja tässä oli nyt vähän semmoista niinku makua siitä, että kun aina porukka pikkusen niinku dumas ottelua etukäteen, että se on yhden erän juttu ja muuta. Ja, et tota, ei toi nyrkkeily kuitenkaan niin helppoa, että sieltä pystyy niinku itse halutessaan milloin tahansa lopettaa matsia. Ja Mieloselle ei annettu mitään mahiksi. Okei, selkeänä ennakkosuosikkina Robbe lähti otteluun, mutta ei ole yhtään hävettävää. Mielonen lähti yrittää ja oli hänelläkin siellä omat hetkensä. Kyllä. Ja nyt haastattelupiste. No, ensinnäkin mä haluan kiittää yleisöä tästä tilaisuudesta. Te olette olleet vitun hyvin. Mä toivon, että te olette nauttinut tästä illasta, että te olette saaneet jotain irti ja hyvä fiilis. Tuntuu ihan saakeli hyvältä otella Suomessa ja toivon, että seuraavakin olisi. Tämä oli ensimmäinen ottelu suomalaista ammattilaista vastaan. Minkälainen vastustaja Mika Mielonen tänään oli? No siis, suomeksi toisin kovin jätkä. Seisoo tossa. Mä nostan hattua Mikalle. Mika oikeesti laittoi mulle vastuksen. Nyt mä pääsin osuun häntä tosi kovaa ja matsi oli siinä, mutta hän antoi hyvän vastuksen. Nyrkkeily on voimissaan. Yleisö kannusti hurjasti teitä molempia. Sä oot voiton ansainnut tänään. Miten juhlat jatkuu tästä? No, kyllä mä otan ihan rauhassa. Että tota, mä luulen, että mun nuoruusvuodet on mennyt jo. Robert Helenius. Hienoa kunnioittavaa puhetta Mika Mielosta vastaan, ja Robbella uralla on ollut paljon huonompia vastustajia myös, ja Mika haastoi hänet todella upea. Ja sitten ottelu. Mika Mielonen, aivan mieletön taistelu, ja niin kuin Robbe sanoi, niin kyllä laskit semmoista pommia perille saakka. Tänään kävi näin, mutta onnittelut hienosta ottelusta. Kiitos. Mitä tykkäät tästä yleisöstä, joka tuki sua alusta loppuun saakka? No tossa matsin jälkeen, kun Robbe tuli juttelemaan mulle tuohon, niin sanoin sille, että kiitos tästä mahdollisuudesta, että muistan tämän koko ikäni. Ihan jokainen meistä ei lähtisi haastamaan Robert Heleniuksen kaltaista kaveria. Sun ei tarvinnut miettiä varmasti hetkeäkään, sä oot urhea, rohkea soturi. Kiitos siitä, mitä annoit meille tänä iltana. Ja vielä terveiset kotiin ja yleisölle. Joo, eli tota, kiitos kaikille yleisölle ja yhteistyökumppaneille ja niille kaikille ystäville, jotka matkusti tänne ympäri Suomeen kannustaa. Otti vapaata duunista ja kaikkeen. Kiitos! Mika Mielonen! Hyvä yleisö täällä Savonlinnan Olavinlinnassa sekä kotikatsomoissa ISTV:n äärellä. Minä olen Lauri Salovaara ja te olitte aivan huikeita. Kiitoksia tästä illasta ja nähdään Beats Clubilla. Moi moi! Ja täällä valmistaudutaan pikkuhiljaa jatkojuhlintaan. Jan Rajalin Pekka Mäki kiittää yleisöä ja kiitoksia promoottoreille. Hyviä ottelupareja nähtiin tänään ja olipa sähköä suomalaisen ammattinyrkkeilyillasta viimeisen ottelun sisääntulon aikana. Joo, hienoa. Hieno ilta. Kiitokset meidän puolesta ja ei muuta kuin hyvää yötä ja hyvää illan jatkoa ja moi moi! Moi moi!